täällä tänään on Karkki ja tänään mä aion esitellä mun varapetsin. Ja siis se on aika tärkeä, niin kannattaa esitellä, että sitten ihmettele, jos mä oon pois tai niin. Pitää tietää, että mikä on varapetsi, jos mä oon kipeänä pois tai jotain. Ja siis niin, se on niin tärkeä, että aloitetaan nyt. Se on tällainen passu. Ja älä esitä mun eka esiintymiskertaa TV:ssä. Älä pilasta, oo hiljaa ja mene sinne sivuun. Okei. Moi, mä oon Peppi ja mä oon Karkin varapetsi. Jos se on poista jotain, niin mä oon sen tilalla täällä. Ja siis ja siis mä oon Peppi, mutta jos mä oon niinku Karkin tilalla varapetsinä, niin sitten mun nimi on Karkki. Niin, mun nimi on silloin Karkki. Tai silleen Karkin Karkki. Ei Karkki. Ja siis niin, mullakin on varapetsi, jos mä oon pois tai kipeänä tai jotain. Saattaa olla niin. Ja se on siis tällainen pieni, tai siis tällainen, moi mä oon Anetta. Mä en halua kertoa vähän enempää musta, kun mä oon vähän semmonen ujo. Niin. Ja mullakin on sitten varapetsi. Au. Sä pilaat tän. En. No oo sit siinä. Älkää kaadu mun päälle. Se on tällainen seisova kissa ja se on lissu. Joten katsi varo, ei tarvii sitten niin esitellä sitä. Tai siis niin se saattaa olla vähän hiljainen ja ei tarvitse ärsyttää sitä. Tai ei kannata. Noin. Ja mulla on toinenkin varapetsi. Oh my gosh, mä en tiennyt, että voi olla siis monta varapetsiä, tai siis sellaista, mikä katsokaa mun tilalla. Mä en tiedä, mitä ne on, mutta oikeasti niin paljon vielä tulee. Kuinka monta niitä? Okei. 3 jo. Ja sitten tulee vielä 5. Mä en tiedä, että voi olla niin paljon. Siis ihan outoa. Se on siis tällainen. Moi. Mä oon Netta. Tai siis en oo Netta. Mun toinen nimi on Netta. Mä oon Sinja. Ja siis moi, mä oon Sinja. Mä oon 12V ja mä oon tämmönen aika nuori. Niin mä oon vähän ujo, niin kuin toi Anettakin. Ja siis niin, mulla on varapetsi. Mä en tiennyt, että oikeesti voisi olla näin paljon. Karkki sanoo. Mä en tiennyt, että näin paljon petsejä voisi olla. Tai siis varapetsejä. Se on tällainen. Mullakin on varapetsi. Jee! Moi. Mullakin on varapetsi. Moi. Mulla on varapetsi myös. Ja mä voisin näyttää sen. Jee! Mulla on varapetsi. Ja se on ihana setti. Oikeesti mä en jaksa enää näin paljon varapetsiä. Kuinka monta niitä on? 9 varmaan joo. 9, YK, 5, 6, 8, 9. Ja sitten vielä joku. Okei, mä en jaksa enempää yhtään. Joten älä tuu varapetsi, älä. Mene sinne jonoon. Ja. Varapetsi, tule. No niin, ja siis. Okei. Moi, mä oon varapetsi ja siis niin. Ei enempää varapetsi ihan oikeesti. Mulla oli silloin 10. Ei nyt on silleen 9, mutta silleen 10. Joku lapsi. Emme semmoista suostu. Moikka. Karkki kiittää ja kuittaa. Moi moi.